Hyvät katsojat, tervetuloa lokakuun Forssa-foorumiin. Niin kuin muistatte, jokainen Forssa-foorumijakso on ensiesityksen jälkeen katsottavissa Forssa TV:n ja Vahreen opiston nettisivulla www.forssatv.fi. Voitte myös antaa meille palautetta Forssa TV:n nettisivun tai Forssa TV:n Facebook-sivujen kautta. Tällä kertaa keskusteluaiheena on, mitä Forssan seudun nuorille kuuluu, ja tänne keskusteleen on saanut nuoren joukon tässä keskellä, Mette Asp, Forssan kaupungin nuorisovaltuuston puheenjohtaja, sitten siellä Artturi Pura, Tammelan nuorisovaltuuston varapuheenjohtaja, ja sitten tässä mun vieressäni Tommi Syrjänpää, Jokioiston nuorisovaltuuston puheenjohtaja. Tervetuloa kaikille. Kiitos. No niin, eiköhän lähdetä keskustelemaan. Tutkimusten mukaan seutukuntamme aikuiset ja vanhemmat ovat tyytyväisiä siihen, että palvelut ovat lähellä, usein kävelymatkan päässä, ja luonto on lähellä, asuminen on suhteellisen edullista ja elämät rauhallista ja turvallista. Esimerkiksi hyvistä toimivista asioista tutkimuksessa nostettiin erityisesti peruspalvelut, varhaiskasvatus, koulut, koulukuljetukset, seuratoiminta, kirjastot ja harrastusmahdollisuudet. Puutteena huonot joukkoliikenneyhteydet niin seutukunnan sisällä kuin sieltä ulos. Huolta aiheuttavat erityisesti kiusaaminen, alkoholi ja huumausaineet sekä tupakka, ja niihin likeisesti liittyen nuorten yksinäisyys, syrjäytyminen sekä niin nuorten kuin aikuistenkin päihde- ja mielenterveysongelmat. Mutta miten seutumme tämän päivän nuoret tilanteen näkevät ja kokevat? Mutta lähdetään nyt ihan tästä päivästä. Syysloma on pidetty. Mitä sinulle kuuluu, mitä teille kuuluu? Joko korona-ahdistus helpottaa? Ja onko uusi normaali arki alkanut? Jos Artturi aloittaa. Joo, mikä jottei, kiitos. Mua ei missään kohtaa hirveästi korona ahdistanut. Mulla oli itse asiassa semmoinen yksinelijä silloin tällöin, että nautin siitä, että sai silloin tällöin rauhassa. Toki nyt sitten pikkuhiljaa alkoi, kun meillä oli tuossa keväällä pitempi etäjakso koulusta, niin siinä kohtaa alkoi vähän niin kaipaan ystäviä ja tällä. Ja toki sitten niin kuin yhteiskunnallisista asioista ja tällä ahkerasti seurasin, niin niistä alkoi pikkuhiljaa huolestumaan taloudesta, kaikesta muusta, mutta sitten sitä vaan koittaa itselle sanoa, että se nyt ei ole mun käsissä tällä hetkellä ne asiat. Koittaa vaan pysyä kartalla ja tällä. Syysloma meni oikein hyvin, kiitos kysymästä. Koulu on päässyt alkamaan, meillä on siellä lyseolla pikkuhiljaa alkanut muuttua normaaliksi elämäksi. Hieno homma. Mette. No joo, tavallaan itsekin huomannut just sen, että on alkanut niinku arki silleen normalisoitua, että niinku tietty on semmoinen pieni pelko tavallaan, kun just uutisoidaan koko ajan siitä, mitä joissain paikoissa menee koko ajan niinku huonompaan kaikki luvut ja tälleen näin, mutta just kun on niinku itsellä just kaksi rokotusta, niin pystyy olemaan niinku silleen suht huoletta niinku asian kanssa, että itse pääsin just matkustamaan Belgiaankin ja sekin oli aika outoa silleen kahden vuoden jälkeen, mutta niin kuin toivottavasti nyt tästä lähtee tämä maailma avautumaan silleen normaaliksi. Hienoa. Tommi. Joo, itsellä ei kanssa ollut oikein mitään sellaista kunnon ahdistusta. Huomasi kyllä sen, että ei ehkä ihan niin paljon tullut liikuttua mihinkään. Ja just sitä, että ei oikein ketään ollut missään. Ja sillain ollaan ruvettu siirtyä normaaliin arkeen. Että kun on kaksi rokotusta, niin saa olla aika rauhallisin mieli. Hieno juttu. Hienoa, että olette ottaneet rokotukset pois. Se on se parasti ja normaali. Se on oikein. Mutta ruvetaan keskustelemaan sitten tosiaan tästä päivän aiheesta. Eli millainen paikka Forssan seutu tai sun kotikuntasi on tämän päivän nuorelle elää ja aikuistua? Mikä on hyvin ja mikä voisi olla paremmin, jos nyt Tommi aloittaa sitten vuorostaan? No mun mielestä ainakin tällä seudulla on ihan hyvät oltavat sillain. Totta kai on pieniä puutteita, mutta niin kun, täällä on tosi hyvät peruskoulut ja sitten on just lukio ja miksei mahdollisuudet. Siellä on monta linjaa molemmissa, mihin mennä. Ok.
Okei. Mette? Joo, mä itse tykkään Forssassa varsinkin siitä, että kaikki niinku harrastukset on tavallaan niinku tosi hyvällä pohjalla, että on niinku just teatteri- ja kuvataidekouluun musiikkiopistoon ja sitten on myös tosi paljon niinku eri urheiluseuroita silleen, että on niinku oikeasti mahdollisuus harrastaa eri juttuja ja just se, että ne on niinku silleen suht lähellä eikä niinku tuu silleen mitään hirveän pitkiä matkoja minnekään. Että niinku, on tämä mun mielestä tosi hyvä paikka nuorelle kasvaa täällä. Joo. Mä näkisin itselleni ihan, no mä oon maalta aika kaukaa, 50 kilometrin päässä Forssan keskustasta. Näkisin ehkä just niin kuin luonnon ja tämmöisen niin kuin ihan omanlaisen mahdollisuuden, mikä täällä on, nauttia siitä ja sitä omasta ympäristöstä, mikä on olemassa ennemmin kuin sitä vaikka harrastukset tai jotkut muut. Koska niin kuin mulle ainakin vaikuttaa aina sinänsä vaikeaa olla päässyt miskä harrastuksiin tai tämmöisiin. Just sen takia, että sit se vaatii aina sen, että vanhempi heittää tai jotain. Mulla oli koripalloa jonkun aikaa sitten vielä, mutta se oli tosi vaikeaa, kun meillä oli 4 treenit viikossa keskellä Forssaa. Eihän niitä missään muualla järjestetä. Joka kerta piti mennä sinne ja kun täällähän ei kulje busseja, ei kulje yhtään mitään, niin tuntui jotenkin tosi vaikealta. Ja sitten mun niin kun jotenkin ajattelin, että ehkä sillä tavalla voisi olla nuorilla täällä niin kun vaikeampaa muodostaa samanlaisia sosiaalisia yhteyksiä kuin vaikka jossain suuremmissa kaupungeissa, jos sitten niin ihmisten kanssa pääsee tapaamaan. Meillä on, voi olla ainakin nuoremmilla lapsilla niin vielä niin kuin omat pienet piirit, jossa liikkuu. Sitten siitä vasta aletaan niin kuin laajentamaan sitä, että mullakin oli silloin aikana, sanotaan, kylän pojat hengattiin siellä yhdessä torilla ja muuta, mutta se on niin kuin tosi pientä sinänsä ja just näen, että siinä voisi olla tosi paljon kehitettävää. Ja varsinkin se harrastus, kun niin kuin, onhan täällä harrastustoimintaa, mutta se sijoittuu sitten Forssaan, se sijoittuu Tammelaan tai Jokioisten keskustaan. Ei se sijoitu sinne rajamaille. Ja niin kun, sit se niin kun elinvoima kuitenkin tuntuu, että se voisi loppua sieltä pikkuhiljaa, jos niitä ei kehitetä niitä palveluita niin kun kaikille yhdenmukaiseksi. Ja mun mielestä se on niin kun Forssassakin iso ongelma. Kyllä, kyllä. Eli sulta tuli nyt selkeästi, sä jaat sen tavallaan, että täältä puuttuu tämä sisäinen logistiikka, yleiset kulkuyhteydet. Se tietysti parantaisi huomattavasti tätä harrastusmahdollisuuksia, jos tässä kulkisi vaikka joku bussi tai näin poispäin niin kuin, alueen läpitte, koska tähän on tämmöinen nauha, varsinkin teidän kotikunnat, niin ne muodostaa sellaisen nauhan, että et, tota noin, ne on jonossa peräkkäin. Tommilta ei löytynyt oikein mitään sellaista niin kuin puutetta, eikä Meteltäkään. Onko tämä nyt tämä sisäinen liikenne semmoinen, joka on sinulle, ei Tommi tietysti jo, kun sulla on jo kortti. Mutta. Niin, juu, se poistui melkein siinä, kun sai mopokortin, mutta kyllä se talvella huomasi, että kun piti ulkojäälle mennä, niin kyllä se aina vanhemman kyytiä piti venata. Joo. Sillä ja just toi niin kuin julkiset ja tällaiset, niin on täälläpäin aika huonot. Kyllä, kyllä. Et en mä, ei nyt just tullut mitään muita puutteita tuohon liittyen mieleen. Entäs Mette? No, mä oon tämmönen Forssan kasvatti, kenellä on 2 kilsaa joka suuntaan, niin ei niinku, tai siis kun mä en ole huomannut itse sitä niinku kuljetus tavallaan ikinä ongelmana, että just kun mä pystyn meneen pyörällä niinku suht kauan kävellen ja tälleen, että niinku, kyllä mä ymmärrän sen, että et sä Jokioisten keskustasta kävele Forssan keskustaan niinku pienenä lapsena. Et, joo. Niinku, no mennään sitten sellaiseen asiaan, joka on teille vähän niin kuin tulossa, eli valtaosa alueemme nuorista lähtee opintojen perään muualle, mutta vain harva palaa. Miksi näin? Eli mistä ja miten voisi löytyä sellaista vetopitovoimaa, että me saataisiin ne omat valopäät sitten takaisin? Meillähän on täällä paljon työpaikkoja kuitenkin, jos ajatellaan niin kuin Forssan seutua yleensä, niin täältä löytyy tänä päivänä työtä ja tällä hetkellä erityisesti työpaikkojahan tuntuu olevan vaikka kuinka paljon tarjolla. No nyt Mette. No siis mä oon niin kuin en ajatellut, että Forssaan olisi niin kuin tosi kiva palata itsekin sitten opintojen jälkeen. Et tietty se on niin kuin vähän harmillista, että ehkä itsekin joutuu menemään niin kuin isoon kaupunkiin opiskelemaan, koska mä en niin kuin silleen hirveästi välittäisi siitä, kun on tottunut tämmöiseen niin kuin suht pienen kaupungin elämään. Et, niin kuin, en mä oikein tiedä, että miksi ihmiset niin kuin, ei tavallaan haluaisi palata tänne just esim. Kasvattaa niin kuin, omia lapsia tai silleen, kun mä tykkään tosi paljon tästä alueesta. Joo, kyllä, kyllä. Mä näen sen
ehkä tällaisena ongelmana ainakin niin kuin omalta kannalta, niin kuin, että elämä tavallaan vie ja siinä niin kuin tulee tahtomattaan tehtyä jotain ratkaisuja, jotka sitten vasta näkyy myöhemmin. Esimerkiksi se, että kuinka vahvasti nykyään jokaista nuorta painotetaan menee yliopistoon jatkamaan korkeakouluopintoihin. Ainakin tuolla lyseolla näkyy se ja muutenkin seuraa uutisointia. Eläkeijät nousee, kaikkia siis, mitkä tulee olemaan yhteiskunnan ongelmia jatkossa, niin ne heijastuu ihan suoraan meihin nuoriin tällä hetkellä. Meiltä vaaditaan se, että me muutetaan johonkin suurempaan kaupunkiin. Yleensä se on Helsinki, Turku, Tampere, tämmöinen paikka, niin kuin tuossa sanoit jo, opiskelemaan. Sitten kun se vähän niin kuin jatkuu siitä sellainen luonnollisesti eteenpäin, mä näkisin, sieltä löytyy sitten helpommin töitä sen jälkeen, ne muodostuu ne verkostot. Forssa voi alkaa jäämään vähän semmoiseksi kaukaisemmaksi paikaksi. Se on se, mistä sä oot lähtenyt, mutta se ei välttämättä enää olekaan se, mikä voi tarjota sulle mitään uutta. Sitten Forssan niin kun tarjoama työllisyysmahdollisuudet on tosi pitkään liittynyt, mun mielestä ainakin, mitä mä oon ymmärtänyt, teollisuuteen aika vahvasti. Myös palvelua, mutta niin kun tosi vasta teollisuutta. Ja itse en ainakaan näe, että niin kun tulevalla koulutuksella niin siihen välttämättä pystyisin niin paljon antamaan. Se on tietynlaisille ihmisille, mutta niin. Toisaalta se, että kuinka vähän täällä on kaikkia palveluja ja tämmöisiä, niin näkisin ongelman. Toisaalta sitten taas, kun tulee lapsia, niin mullakin voi olla ihan eri tilanne siinä kohtaa. Mutta se on taas toisaalta niin, että sitten voi alkaa niinku ajattelemaan siinä kohtaa jo, että jos Forssa on niinku kuihtuva paikka, Forssan seutu, täältä lähtee työpaikat pois, ihmiset lähtee pois, niin tuleeko sitten tulevaisuudessa olemaan niinku tilaa ja mahdollisuuksia itselle enää tulla tänne töihin. Sitten siinä voi tulla vähän semmoinen ajatus jo, että täällä ei tule olemaan mitään työpaikkaa jatkossa, vaikka täällä nyt olisi. Just sen takia, kuinka paljon sitä on nykyäänkin tuotu esiin, että niin kuin pienet seudut kuihtuu, Suomi kaupungistuu. Niin se vähän niin kuin vauhdittaa sitä prosessia, minkä takia sitten ihmiset jää pois, eikä välttämättä tulekaan takaisin ja unohtaa sen, että no ei välttämättä kokonaan unohda, mutta se jää vähän niin kuin semmoiseksi haaveeksi taustalla. Tommi. No, mulla tuli ainakin mieleen, että mä oon kuullut sellaista, että niin kun porukka haluaa nähdä jotain uutta. Että tää Forssa, Jokioinen, Tammela, Humppila, niin tää on niin nähtyä seutua jo. Että haluu tavallaan aloittaa sitten siellä sen uuden opiskelupaikan jälkeen tavallaan niin kun uuden elämän siellä toisessa paikassa. Ja sit voi olla, että kun kaikki tutut ajattelee, että niin kun ei palaa, niin mitä sä sit itse täällä yksinään teet. Mm-hmm. Ja just se, että se oma juttu voi löytyä sieltä toisesta kaupungista, mitä sä et ole vaan täällä tajunnut. Just, kyllä. Mites sitten, jos ajatellaan, meillähän on täällä kuitenkin korkeakoulu, me ollaan täällä Kehräämöllä ja HAMKI on tässä samassa rakennuksessa. Minkämoisena te näette HAMKin niin kuin koulutustarjonnan niin kuin paikallisesti? Toinen HAMKin pistehän on tietysti tuolla Mustialassa. Mutta jos lähdetään joskus jonnekin 70-80-luvulla, niin täällä oli oma kauppaoppilaitos ja oma tekninen oppilaitos ja näin poispäin, niin tietysti silloin niitä tavallaan polkuja oli paikallisestikin enemmän. Mutta oletteko te koskaan niin kuin kattonut sitä tarjontaa, mitä HAMKI täällä tarjoaa? Mä voin aloittaa. Joo. Jonkun verran on koittanut seurata, katsoa, mutta sitten taas toisaalta mulla, se on harmi, mä en voi puhua ollenkaan kaikkien puolesta, mutta mulla on ollut aina semmoinen ajatus, että ammattikorkea on niin kuin, ammattikorkea, jos haluaa niin kuin tosi hyvän koulutuksen, niin sitten kyllä menee yliopistoon. Ja se on vähän niin kuin moniin varmaan tietynlaisiin ihmisiin, tässä on taas niin kuin, musta tuntuu, että ihmiset vähän niin kuin jakautuu. Sekin on meillä sääli, että me ollaan kaikki lukioista tässä nyt, meillä ei ole ketään ammattikoulusta olevaa puhujaa. Se voisi tuoda ihan uutta perspektiiviä tähän keskusteluun. Mutta semmoinen kuva just, että niin kuin tulevaisuudessa tulisi tarttemaan sen tosi hyvän koulutuksen. Ja sitten jos ajatellaan, että se tosi hyvä koulutus löytyy Helsingistä, niin mä ainakin olen itse ajatellut, että mun on nyt vaan pakko niin kuin lähteä täältä, jos mä haluan tehdä elämälläni jotain merkityksellistä. Mutta se on myös ihan arvoista kiinni, että jos se näyttelee, niin kuin, että haluaa pysyä täällä, niin se on sitten taas ihan eri asia, jos se on, niin kuin, eikä niin kuin välttämättä välitä niinkään sitä koulutuksen tasosta. En siis sano, että ammattikorkeassa täällä olisi mikään huono taso. Mä oon ihan varma, että täällä on opetuksen laatu tosi kova, ihan varmasti niin kuin meillä on lyseollakin. Hyvä kurssitarjonta, uskon, mutta
se nykymaailma tuo semmoista kuvaa meille nuorille, ainakin mulle itselleni, että siinä vaan ei ole mitään mahdollisuutta, että tämmöistä pienemmistä paikoista löytyisi mitään todella laadukasta paikkaa opiskella, ja taas toisaalta, että ne verkostot, kaikki mitä sä tulet tulevaisuudessa hyödyntämään, niin kuin semmoiset, jotka ei suoraan näy siinä tutkintorakenteessa, esimerkiksi yliopistossa tai korkeakoulussa yleisesti, että ne muodostuu niissä isoissa kaupungeissa, missä on muitakin ihmisiä niin kuin enemmän. Okei. Mette. No joo, mulla on toi sama, että niin kuin just lukiosta yliopistoon, että ei ole tavallaan mitään niin kuin muuta polkua, koska niin kuin just se, mistä niin kuin itse on kiinnostunut, niin ei vaan niin kuin asetu sinne. Mutta niin kuin just, jos on joku ihminen, ketä ei niin kuin halua mennä opiskelemaan muualle, ja sitten niinku just sieltä löytyy joku ala, niin kyllä mä niinku koen, että siellä on tosi hyvä niinku taso. Ja sille, että kyllä mä itse varmaan menisin sinne, jos siellä olisi jotain niinku mulle, mutta kun ei ole, niin... Niin ei ole. Mm. Joo. Tommi? No, mun on vähän paha sanoa, kun mä en ole tutustunut täällä päin siihen tarjontaan, mutta kyllä mullakin on aika selvä se, että en mä varmaan forssaa ja opiskele, että mä lähden just yliopistoon todennäköisesti. Joo, kyllä, kyllä. Miten sitten, jos ajatellaan sitä työelämää, nyt mehän ollaan isossa työelämän murroksessa, eli tämä korona on tehnyt sen, että etätyöt tulee lisääntymään. Eli se niin kuin toimistopaikka, jos varsinkin on asiantuntijatehtävät tai on markkinointityössä ja näin poispäin, niin se työpaikka on itse asiassa siellä, missä sun läppäri on. Niin kuinka paljon se voisi muuttaa tätä tilannetta. Nythän niin kuin tämän koronan aikana ihmiset siirtyivät niille kesämökeilleen tekemään esimerkiksi työtä. Voisiko se muuttaa sitten teidän sukupolven niin kuin suhdetta niihin juuriin, että vaikka se työpaikka olisikin siellä isossa kaupungissa, niin se isompi työpulpetti onkin siellä kotona. Onko se mahdollisuus? Ja mitenkä näette sen? Mä oon itse ajatellut jonkun verran, itse asiassa pitänyt ihan täysin mahdollisena vaihtoehtona itselleen, että siinä kohtaa, kun on vaikka elämä reilassa, onko se koskaan sit lopulta käsissä, mutta kuitenkin sitten kun niinku tilanne on hyvä ja sopiva, niin voisin tämmöistä ajatella. Mutta sitten taas toisaalta ainahan me ihmisinä ajatellaan, että nyt me ollaan siinä murroksessa, nyt tapahtuu jotain suurta. Se voi hyvin olla, että työmarkkinat ei lopulta käännykään siihen suuntaan, että sen etätyön merkitys tulee kasvaa niin paljon. En osaa analysoida yhtään, mutta pahoin pelkään. Ja niin kuin lopulta uskon, että se tulee vain tietyille ihmisille mahdolliseksi. Siinäkin tulee tavallaan se, että jos sulla on hyvä työ, sulla on jo paljon rahaa sen verran, että sulla on oma talo, esimerkiksi omistusasunto, ja toisaalta sulla voisi olla varaa vuokrata jostain kaupungista asuntoa sitten niillä, että joudut olemaan töissä niin kuin paikan päällä, ja sitten sulla voi olla mökki täällä mahdollisesti, niin se vaatii tiettyä tasoa niin kuin elämältä ja kaikki ihmiset ei vaan niin kuin valitettavasti koskaan pääse rahallisesti siihen tasoon tai elämäntilanne ei vie siihen tasoon. Saa nähdä, mitä omassa elämässä käy, mutta mä näkisin, että se vähän jakaa ihmisiä tällä tavalla, että etätyökin. Joo, se on jopa siihen työn sisällössä. Esimerkiksi jos me ajatellaan, että suomalaista teknologiaa viedään ulos, koneita, laitteita, niin nytten, just eilen oli erittäin hyvä uutisointi siitä, että esimerkiksi niitä konehuoltoja hoidetaan täältä Suomesta. Ei enää lennetäkään sinne paikan päälle, vaan hoidetaan niin kuin etäoperointina sitä. Ja samaten tekoäly seuraa sen laiteryhmän toimintaa ja sä pystyt säätöjä tekemään kaukaa. Varmasti näin tulee olemaan osalle ihmisistä ja tiedä, mihin teknologia sitten lopulta johtaa. Tosi vaikea nyt sanoa, koska teknologia kehittyy hurjaa vauhtia. Mitä siinä kohtaa, kun me ollaan aikuisia ihmisiä ja meillä on töitä, että millä tavalla siinä kohtaa tulee, että tehdäänkö me tosiaan mitään niin kuin paikan päällä. Mutta tällä hetkellä tilanne nyt on vielä se, että ihmisiä tarvitaan tosi moneen asiaan ja on vielä perinteisiä töitä ihan olemassa, vaikka sitten tämmöistä murrosta näkyy tosi vahvasti. Ja itseäni just tavallaan huolettaa se, niin kuin palataan tähän keskusteluun, että onko Forssan säyty niin kuin elinvoimainen, niin se koulutustarjonta, mitä mä täällä näen, on kuitenkin enemmän tämmöistä, täällä on paljon perinteistä niin kuin kuitenkin tämmöistä niin kuin käsin tehtävää työtä, mutta sitten taas niin kuin
tämmöinen korkean teknologian palvelut ja muut, niin ainakin Suomessa vaikuttaa tosi paljon keskittyvän suuriin kaupunkeihin, ja missä tehdään se niin kuin uusi innovaatiotyö, ja sitä kautta, missä ainakin mä itse kuvittelen, että yliopistoissa on parhaat mahdollisuudet, ja työpaikoissa on parhaat mahdollisuudet suhtautua siihen, niin uutisoinninkin takia, kaiken takia, mitä nykyään puhutaan niin kuin näistä asioista, niin tulee vähän semmoinen olo, että alkaa pelottaa, että jos jää tänne Forssan seudulle, niin sitten jämähtää tänne, sitten tippuu yhteiskunnasta pois, ja siinä on, niin kuin näkyy tämmöinen tosi syvällinen niin kuin mun mielestä jako niin kuin ihmisiä, jotka pelkää tippuvansa pois, sitten ihmisiä, jotka niin kuin on siinä kehityksen kelkassa, ja sitä tapahtuu aina, totta kai. Ihan varmasti ei ole ensimmäinen sukupolvi, vaikka nyt tässä niin paljon puhutaan, mutta se näkyy ainakin itsellä niin kuin tosi vahvana uhkakuvissa. Ja se on tosi iso tekijä siinä, minkä takia en niin kuin pelkäisi jäädä Forssan seudulle, minkä takia en niin kuin ajattele sitä vaihtoehtoa. Joo, kyllähän tämmöinen oli 60-luvulla se siirtolaisuus Ruotsiin esimerkiksi. Pohjois-Suomi, Itä-Suomi tyhjeni. 300 000 hujahti rajan toiselle puolelle, että asentaan saappeja ja Volvoja ja näin poispäin. Että kyllä tämä on nähty, siinä on ihan oikeassa. Okei, vaihdetaan pikkasen aihetta tai sanotaan kulmaa. Te olette kaikki näissä nuorisovaltuustoissa ja tietysti tämä nuorisotyö ja lasten asiat ja näin poispäin on siellä valtuustossa teidän pöydällä, niin vastaako seudun nuorisotyö nykynuorten tarpeita? No niin, Tommi. No mun mielestä niin kuin suurimmilta osin, mutta siinäkin on niin kuin isoja puutteita, että niin kuin suurimmille harrasteryhmille löytyy kaiken näköistä, mutta sitten esimerkiksi tällaisia, no mitä meitä nyt on, ketkä mopoilla rällää, niin tuntuu, että niin kuin unohtuu aika äkkiä sillä lailla, että ei kunnalta tai kaupungeilta löydy melkein ikinä meille mitään. Okei. Mette? No joo, musta tuntuu, että niin kuin, tavallaan on tosi hyvin niin kuin just paikkoja, missä olla tai silleen, niin kuin, että oikeasti yritetään panostaa just siihen, että okei, että nuoret mukaan ja tälleen. Mutta musta tuntuu, että se jää liikaa niin kuin, tavallaan semmoiselle niin kuin yleiselle tasolle. Että niin kuin, mun mielestä se ongelma on siinä, että ei niin kuin painoteta niin kuin yksilöihin tai silleen, niin kuin, että ei tuoda esille sitä, että jokainen niin kuin löytäisi tavallaan se just oman jutun tai silleen. Että sitten helposti just tulee sitä, että mennään massan mukana ja sitten tulee just päihteitä siinä ongelmiksi tai silleen. Että tavallaan se, että jos annettaisiin jokaiselle niin kuin nuorisotoimen niin kuin, tavallaan, silleen, niin kuin, tavallaan tukee siihen, että rakentaa sitä omaa identiteettiä ja silleen, että pääsee kokeilemaan eri juttuja, niin mun mielestä se olisi tosi tärkeää niin kuin, tosi monen nuoren kannalta, ettei joudu niin kuin, tavallaan väärälle polulle. Eli jonkinlaisia tavallaan niin kuin harrastemessuja tai tällaisia voitaisiin suunnata, että pääsee tutustumaan niihin. Koulussahan tehdään aika paljon sitä, mutta se on niin kuin lähinnä urheiluasioita niin. Ja näin poispäin. Mutta voisi niin kuin harrastusmielessä niin kuin laajentaa sitä spektriä. Ilmeisesti sitä tarkoitat. Artti. Joo, toki tuohon vielä meten juttuun. Ja mitä puhuit näistä tapahtumista, joissa näytetään eri lajeja, niin sekin on sinänsä vaikeaa, että koska ongelmahan on myös se, että niin kun täällä ei ole tilaa niin kun rauhallisesti ja halvalla ja niin kuin ilman suurta niin kuin riskiä kokeilla, vaikka jos olet jossain syrjemmällä, niin jotain harrastusta sillä tai niin kuin, ei niin ihan suosittua harrastusta niin kuin pidemmän aikaa ja sitten miettii, että onko tämä oma juttu, niin se on myös ongelma. Ja sitten Tommi jutusta haluaisin ottaa kiinni. Just tämä, kuinka nähdään niin kuin mopoilu ja kaikki tämmöinen rällääminen. Ja käytetään, niin kuin tässäkin huomataan, käytetään semmoista kieltä, joka niin kuin alentaa sitä, mitä nuoret tekee. Ja siis tämähän on, no tottakin tämäkin varmaan aina ollut ongelma, että niin kuin se, mitä nuoret tekee, on aina väärin. Ja mun mielestä se on tosi huono asia, koska se niin kuin ajaa nuoria syrjäytymään ja niin kuin ajaa siihen, että sit me ei muodosta nuorille niitä harrastusmahdollisuuksia. Esimerkiksi mopoilu tai tämmöinen, se nähdään niin kuin vaan uhkana. Ja siinä ei nähdä sitä mahdollisuutta sille, että niin kuin nuoret oikeasti nauttii siitä. Se ei ole mitään oireilua, eikä se ole mitään murrosian tuomaa niin kuin näyttämisen halua, vaan se on niin kuin sitä sosiaalista yhdessä toimimista, josta me nuoret ihan oikeasti tosi moni nauttii, josta niin kuin kunnatkin voisi ottaa kiinni, niin kuin ei yrittää vaan estää sitä tai ajaa niitä nuoria pois, vaan lähdetään mukaan siihen, mahdollistetaan sitä toimintaa, mahdollistetaan nuorille just tätä kautta harrastuspalveluita,
ja niin kuin sitä, että nuoret voi olla yhdessä turvallisesti ja niin kuin siinä joukossa, mistä ne tuntee omaksi. Onko tämä niin kuin, tämähän on ollut viime kesän suosikkiaihe, vaikka Forssan lehden lyhyissä, tämä mopopäristely vähän, niin oletteko te keskustellut tästä asiasta siellä nuorisovaltuustossa tai? Ollaan ja nyt ollaan ajamassa moposuora juttua, että saataisiin nimenomaan se oma paikka, missä saa niin kuin meluta ja sen ei pitäisi häiritä ketään muuta ja saa tehdä sitä omaa juttuaan, eikä siitä tarvitse kenenkään niin kuin loukkaantua. Ja sitten ainakin Jokioisten kunnassa niin meillä on puheena ollut mopopaja, että kun meillä oli Paanalla sillain, että me mentiin ton aikuisopiston kanssa sinne samaan aikaan tekemään, niin kuin meillä oli siellä parilla kaverilla mopoprojektissa, niin sen perusteella mä ajattelin, että no kun se mahdollistettiin silloin, niin miksei sitä voisi tehdä samalla lailla, kun siellä pelataan sählyä viikolla muutaman kerran. Okei. Okay. Että se olisi niin kuin ihan täysin mahdollista, mutta se on niin kuin vaan haluamisesta kiinni. Kyllä, kyllä. Onko tähän kommenttia? Mä voin kommentoida sen verran. Tosiaan toi Moposuora-hanke ollaan lähdössä ajamaan sitä ihan niin kuin koko Forssan seudun alueella nuorisovaltuusto tekee. Meillä on yhteistyötä, meillä on ryhmät, joissa me puhutaan tästä ja ollaan lähtemässä ajamaan eteenpäin. Vielä ei ole mitään virallista hanketta laitettu menemään, mutta kuitenkin. Jos tämä, mitä Tommi sanoi, ja muutenkin kaikissa tämmöisissä asioissa, siis eikö olisi niin kuin mahdollista, että koska onhan varmasti niin kuin kunnan työntekijöitäkin, ketkä omistaa vaikka moottoripyöriä tai mitään vastaavia, että voisiko sitten niin kuin tehdä semmoista toimintaa nuorten kanssa yhdessä, lähteä mukaan siihen, mitä nuoret tekee niin kuin heidän tasollaan, nuorten tasolla, eikä niin kuin välttämättä ylhäältä päin aina. Ja siis tässähän on nähty just niin kuin nuortenilla kaikki tämmöinen, niin se olisi vain niin kuin jatketta sille toiminnalle, lähdettäisiin vaikka mopoilemaan yhdessä jonnekin kaupungille ja tällainen. Enkä mä usko, että se nuoret on siinä sillä, että voi ei, aikuisia tulee. Mä en usko ainakaan itse, että se olisi mikään suuri ongelma. Näitähän on näitä 60-luvun moporäpläjiä on vaikka kuinka paljon, näitä pappatuntureita. Ja niillä on niitä myös näitä ajakainen päijännettä ympäri ja näin poispäin. Kyllähän näitä tämän tyyppisiä on. Tässähän on hieno juttu. Tässähän on sitten tietysti hyvä kysymyksen paikka, eli Arttuli sen tässä oikeastaan niin kuin vahvistiko, ylittyykö kuntarajat tarpeeksi, kun palveluja toimia lapsille ja nuorille suunnitellaan? Teillä on nyt, ymmärsin niin, että nuorisovaltuustossa on tällaista yhteistyöhenkeä, niin miten te näette ylipäätään? Tämähän on tämmöinen kuuma peruna tällä seudulla, että täällä asuu 32 000 ihmistä viidessä kunnassa, niin oletteko federalisteja vai kotikuntalaisia? Tässä on paha ottaa mitään kantaa, tässä on vähän semmoista omaa poliittista identiteettiä alkaa pian luomaan, kun tuommoisia vastailee. Mutta ehkä mä näkisin, että liian vähän tehdään, varsinkin niin kuin tällä kunnan valtuustotasolla ja ylemmäs. Kyllähän niin kuin palveluita ollaan alettu jo niin kuin yhdistää Forssan alueen ja tällainen, josta sitten seuraa sekä hyviä ja huonoja asioita. Ja mun mielestä se niin kuin sääli on siinä, että kun se tehdään aina niin kuin säästöjen haussa, sitä ei tehdä niinkään kehityksen haussa. Ja mun mielestä siinä niin kuin olisi palvelujen parantamiseksi. Niin, siinä ei yritä parantaa palveluja, vaan siinä halutaan niin kuin saada säästöjä, ottaa palveluja pois näin käytännössä. Ja siihen suoraan sanottuna säästötkin on aina niin mielenkiintoinen sana, kun se kuulostaa hyvältä, mutta yleensä ei siihen johda. Näkisin just niin kuin nuorisopalvelu olisi varmasti tosi paljon niin kuin tehtävää enemmän yhdessä. Ja sitten just niin kuin itse niillekin tässä palvelut koskee. Nuorisopalveluissa, että nuorille näytetään niin kuin se kuntarajojen ylittävä toiminta ja se, että kuinka niin kuin voidaan osallistua vaikka Tammella ja Forssan. Nuoret voisi tehdä enemmän yhteistyötä. Sitten taas toisaalta niin kuin nuorten iltoja voisi esimerkiksi pitää jollain tavalla yhdessä. Mutta välimatkathan tässä on ongelma, niin kuin tämmöinen konkreettinen ongelma. Ja sitten taas toisaalta se, kun niin kuin mieltä Tammelan perältä, niin paha se on lähteä sitä iltamaa viettää ainakaan nuorempien lapsien, niin Forssa. Näin tietenkin. Mette? Joo, siis mä en muista, että se oli kai niin kuin tämän nuvan niin kuin ihan alkukaudesta. Mä en tiedä, mihin se liittyi, mutta puhuttiin just siitä, että
niin kuin tavallaan me nuoret tutustutaan toisiimme niin kuin tavallaan just niin kuin kuntarajojen ylitte vasta siinä vaiheessa, kun mennään amikseen tai lukioon. Et ennen sitä niin kuin, sä löydät ehkä somesta just vaan niin kuin sun ikätovereit niin kuin Jokioisilta tai Tammelasta. Et se on niin kuin tosi pientä. Et se, että jos nuoret niin kuin pääsis tavallaan tutustumaan paremmin niin kuin ikätovereihinsa, ketä oikeasti asuu silleen susta lähellä, niin se varmaan parantaisi tosi paljon niin kuin just kaikki niin kuin verkostoitumista niin kuin nuorten kanssa ja silleen, niin kuin, että löytäisi just enemmän ehkä just silleen oman tyylisiä ihmisiä, koska no ei tietenkään Forssassakaan ole paljon nuoria, että voisi olla vähän hankalaa löytää just niin kuin ne omat ihmiset tavallaan ja niihin ehkä törmää vasta lukiossa, mikä silleen voi olla vähän harmikin jotenkin kohdalla, jos niin kuin kokee yksinäisyyttä esimerkiksi asteella. Tompi. No, mä oon ainakin huomannut, että tässä just toi tutustumisjuttu, että miten pääsee enemmän niin kuin tutustumaan muiden kuntien nuoriin, niin ehkä seurakunnan kautta saa niin kuin ensimmäiset kontaktit, että niin kuin riparin jälkeen vaikka isossa toimintaan, niin just siellä on niitä maata näkyvissä festareille mennään ja sitten on niitä isospäiviä rovastikunnallisia, niin ehkä niiden kautta on se helpoin, mutta just ennen amista ja lukioa, niin on se sillä lailla vähän nihkeetä. Mm. Tietysti lukio ja samaten ammattikoulut, silloin tavallaan tämä joukko niin kuin fuusioituu, eli joka kunnasta tullaan sinne samaan opinahjoon ja silloin ollaan tavallaan niin kuin saman lipun alla. Se on varmaan se tunne sellainen. Tässähän on nyt iso uudistus. Arturi oikeastaan aika hyvin tuossa totesi sen, että niitä asioita tehdään niin kuin säästämisen takia. Iso uudistus tulossa, tämä sote-uudistus. Ja siihen sote-uudistukseenkin liittyy tämmöinen nuorisojuttu. En tiedä, onko teidän korviin tullut. Eli kun nyt on nämä vaalit, niin tullaan valitsemaan tämä aluevaltuusto, hyvinvointialuevaltuusto. Niin sitten tullaan myös valitsemaan semmoinen nuorisovaltuusto. Ja se on silloin niin kuin tavallaan sitten yhdistelmä Kanta-Hämeen kuntien nuorisosta. Oletteko törmännyt tähän vielä ja onko sitten mitään puhetta ollut? Arturi ainakin nyökkää, niin kerro sinä, että onko sitten keskusteltu. Olen törmännyt. Meidän Novassa ei itse asiassa ole tästä puhuttu. Olen ihan muuten etukseen törmännyt ja sillä vähän miettinyt, että voisiko tämä olla niin kuin itselle tai jollekin tutulle hyvä, että kannattaisiko mun vinkata, että koittakaa sinne mennä, koska nämä on ihan mahdollisia paikkoja, minne mennä. Ja tuohon äskeiseen liittyen, mulla on aina ollut semmoinen tosi vahva identiteetti, että kun mä oon niin kuin pienestä kylästä, niin mä ajattelin olevan jotenkin sivistymätön tai semmoinen vähän maalaispoika. Siis se ei osaa niin kuin suhteuttaa itteensä niin kuin suuriin kaupunkilaisiin. Tässä tulee taas sama. Mä huomaan, että vaikka mä nyt oon lukiossa ja Forssaan, niin mä sieltä ajattelin, että se on siellä Hämeenlinnassa. Yeah. Kyllä se on suuri kaupunki. Et siinä kanssa näkee tavallaan se, että me ollaan, Häme on niinku tosi suuresti jakautunut niinku maakuntana. Et niinku toisaalta vaikka me ollaan, niinku Forssan aluekin on jakautunut sisäisesti omiin paikkoihinsa, mutta sitten yritetäänpä päästä Forssasta Hämeenlinnaan nuorena, niin mä en ole kertaakaan yksin siellä ainakaan käynyt. Et aina on jonkun vanhemman kanssa käyty elokuvassa tai vastaava. Mutta sitten taas toisaalta näen siinä tosi ison potentiaalin, mutta toisaalta niinku vaaran. Tai ei niin kuin välttämättä siinä nuorisovaltuustossa, mutta siinä, että kuinka se nuorisovaltuusto toteutuu. Kuinka niin kuin, tuleeko sillä ole niin kuin yhtä hyvä tämmöinen mahdollisuus näkyä kuin meidän näillä paikallisilla nuorisovaltuustoilla, koska se kuitenkin on niin kuin ihan varmasti tosi kaukana jokaisen niin kuin elämästä ja varsinkin nuorten elämästä, mikä on nyt tietysti niin kuin näissä hyvinvointialueissakin iso niin kuin riski, esimerkiksi niin kuin matala äänestysprosentti, että kiinnostuuko ihmiset niin kuin todella vaikuttamaan niihin asioihin. Niin mä näen tämän nuorisovaltuuston niin kuin ihan erityisesti, koska vaikka nuoret on tosi kiinnostuneita vaikuttamaan, niin se on kuitenkin iso kynnys lähteä mukaan siihen politiikkaan. Ja se vaikuttaa niin kuin politiikolta ihan isolla P:llä siinä kohtaa, kun mennään sinne hyvinvointialueelle. Jääkö nuoret sitten tavallaan jollain tapaa pois ja toisaalta, että onko se niin kuin tarpeeksi monelle mahdollista mennä sinne ja kuulla siitä niin kuin päättämistä sillä tasolla. Vai jääkö se vaan niin kuin koulutettujen tai muuten tässä Nuva-toiminnassa mukana olevien tai hyväosasten niin kuin mahdollisuudeksi, niin se on aina, niin kuin, tässä on riskejä, kun tämmöisiä tehdään. Juuri näin. Onko tämä muille tuttu? Tämä tuli mulle ihan uutena, mutta siis ideana kuulostaa tosi hyvältä, mutta tosiaan se toteutus täytyy olla se oikeanlainen, että se täytyy nimenomaan olla niin, että nuorilla on siellä oikeasti joku äänioikeus, että
se ei ole vaan niin kuin muodollisuutta. Joo, kyllä, kyllä. Ja se on tietysti siinä, että silloin kun puhutaan Kanta-Hämeestä, vaikka Kanta-Häme on pienin näistä, yksi pienimmistä näistä maakunnista niin, tai hyvinvointialueista, ja sitten Forssan seutu tavallaan, jos ajatellaan niin kuin painoarvoltaan, niin on sitten vain viidenne siitä kokoomasta, niin sehän on tietysti, kun niitä kuntia on aika paljon, niin sitten se on just siinä, että kuinka se edustaa sitten koko aluetta. Se on, tulee olemaan sama juttu kuin näissä kunta- tai aluevaaleissakin, että kuinka se edustavuus säilyy. Mette. No just helposti näissä niin kuin isomman alueen näissä valtuustoissa tämmöisissä valitaan just niin kuin pienemmiltä alueilta niin kuin vähemmän ihmisiä sinne. Niin sitten just kun itsekin on niin kuin maakuntanuvassa nyt ja sitten kun siellä on enemmän joistain isommista paikoista, niin sitten siellä tulee vähän semmoinen olo, että niinku, et, eikö me niinku tavallaan riitä tänne, tai silleen kun Forssasta ei otetakaan niin montaa, ja tulee semmoinen niinku tavallaan kutistettu olo siellä, että ei sitten tavallaan niinku usko, että on edes se oma ääni, millä vaikuttaa, koska tuntuu jotenkin, että just ne isommat paikat hallitsee sitä, ja sitten just se vähän maalainen olo siellä. Ymmärrän ihan täysin. Kyllä, kyllä. Joo, mutta tämä on tosiaan yhtenä siinä isossa paketissa. Tästä me saadaan ihan mukava lopetus tälle. Kiitos kovasti. Oli hieno saada nuorta energiaa tälle ja oli mukava kuunnella teidän ajatuksia. Marraskuussa meillä onkin hieman laajempi Forssa Forumin lähetys. Silloin käsitellään tätä hyvinvointialuetta ja tulevia aluevaaleja. Olen saanut mukaan kolme johtavaa virkamiestä, jotka valmistelee tätä sote-aluetta, plus sitten poliittisesta seurantaryhmästä 4 seutukunnan poliitikkoa keskustelemaan. Ohjelma tulee ulos 25.11. Kiitos tällä kertaa. Forssa Forum vaikenee.